Moikka, täällä Henna. Ja Mikael, moikka. Jutellaan vähän Avainpelaaja Startti-verkkokurssista. Mistä ihmeestä on kyse? Avainpelaaja Startti on verkkokurssi, jossa ensin tehdään työpersoonallisuuskartoitus ja sitten siirrytään tänne kurssialustalle. Ja siellä on sitten tärkeää informaatiota esimerkiksi liittyen itsetuntemukseen ja kasvun asenteeseen ja omien arvojen määrittelemiseen ja tämmöisiä erittäin tärkeitä aiheita siihen, että kuka minä olen, mitä minä haluan ja mihin mä haluan tässä työssäni edetä. Kenelle tämä verkkokurssi on tarkoitettu? Esimerkiksi esihenkilöille tai asiantuntijoille tai ihan kenelle vaan, jotka haluaa ymmärtää itseään ja omia vahvuuksiaan. Kuinka kauan tämmöisen kurssin tekemiseen menee? No arviolta noin pari viikkoa, jos sitä tekee vaikka 2-3 tuntia viikossa. Mitä sitten sen jälkeen? No sen jälkeen, nyt kun se perusta sille itsetuntemukselle on luotu, niin sitten voi jatkaa esimerkiksi avainpelaajan syväsukellukseen, jossa mennään sitten huomattavasti syvemmälle, mihin mä oon oikeasti pyrkimässä ja miten mä konkreettisesti pääsen sinne. No mitä sä oot saanut tästä kurssista? Mä oon saanut ihan konkreettisen ymmärryksen siitä, että mitkä ne mun vahvuudet on, mitkä on niitä asioita, mihin mun kannattaa keskittyä ja myöskin sitten se kolikon kääntöpuoli, eli mitkä on mahdollisesti niitä kehityskohtia, mihin mun kannattaa keskittyä, jos mä haluan kasvaa ammattilaiseksi siinä, mitä mä teen. Mitäs me vielä haluttaisiin sanoa? Vedetään joku grande finale lopetus tähän. Grande finale, joo. Mitä sä ajattelet itsetuntemuksesta? Käy lukemassa lisää www.yhteysvoimala.fi.